No niin, ja nyt jatketaan taas tätä. Ja en tule tekemään taaskaan mitään superpitkää videota, mutta se pitää taas tehdä täällä. Joo. Joo. Don't flash. Joo, elikkä no, mene perässä. Haloo. Antaa polargeista. Joo, mä huomasin, että täällä ei pysty tekemään kauhean pitkiä videoita, joten oho. Ehe. No. Dry out on aika. Näyttää ihan siltä, kun tässä olisi verta tässä näytössä. Ei. Nyt mä vaan vedän näitä. Oho. Hupis. Joo. Mä taidan ruveta lopettelemaan, mutta tää peli on tämmönen ja tätä tulee vähän enemmänkin ja niin ja nimi tulee vaihtumaan, vähän muutakin, intro tulee ehkä. Toivottavasti tykkäsitte ja se oli sitten moikka ja nähdään.